Täällä Facebookissa on aina välillä järkevää lisätä tonne sun mainoskampanjan sisälle uusia mainosjoukkoja ja uusia mainoksia, jotta Facebook pystyy sitten niin kuin testaamaan niitä eri mainoksia toisiaan vastaan ja katsoa, että mikä mainos toimii parhaiten. Ja samoin noiden mainosjoukkojen kohdalla, että mitkä kohdevalinnat sitten toimii parhaiten. Ja tämä testaaminen ja optimointi tapahtuu aika lailla automaattisesti. Sun tarvii vaan lisätä niitä uusia mainosjoukkoja ja mainoksia tänne Facebookiin ja katsotaan seuraavaksi, miten se onnistuu. Esimerkiksi mulla on tämä verkkokurssilanseerauksen RRQ-opas-kampanja, jonka mä tein edellisellä videolla. Ja painetaan tästä kynäikonista, niin päästään muokkaamaan sitä kampanjaa. Ja tällä hetkellä tämän kampanjan sisällä on vain niin kuin yksi mainosjoukko ja yksi mainos. Ja katsotaan ensin, että miten sä voit tehdä uuden mainoksen. Eli tämän mainosjoukon kohdalla painetaan tätä 3 pistettä, eli toimintavalikkoa. Ja sitten valitaan täältä luo mainos, niin se sitten luo uuden mainoksen tämän saman mainosjoukon alle. Ja sitten sä pystyt tekemään tämän uuden mainoksen samalla tavalla kuin miten tehtiin se ensimmäinenkin mainos. Sitten jos sä haluat tehdä uuden mainosjoukon, eli kohdentaa näitä mainoksia jollekin toiselle kohderyhmälle, niin se mitä mä tykkään tehdä sen niin on, että taas tästä mainosjoukon kohdalta painetaan 3 pistettä ja sitten valitaan tuosta kopioi. Ja nyt tähän tuli tällainen ikkuna. Tässä voi olla valittuna toi alkuperäinen kampanja, kopioiden lukumäärä 1 ja sitten on rastittuna toi näitä nykyiset reaktiot, kommentit ja jaot uusissa mainoksissa ja sitten voidaan painaa siitä kopioi näin. Niin nyt tänne tuli uusi mainosjoukko, valmentajat YMS kopio ja sen alla on noin molemmat mainokset, mitkä oli myös tuossa ensimmäisen mainosjoukon alla. Mutta joo, sitten sun pitää vaan muokata tämän mainosjoukon asetukset, eli tällä hetkellä täällä on vielä ne samat asetukset kuin tuossa ensimmäisessä mainosjoukossa, eli jotta tänne saa uudet kohdentamisasetukset, niin meidän pitää ensin poistaa nämä vanhat, ja se onnistuu painamalla tästä X:ää näiden kaikkien valintojen kohdalta. Ja nyt tämä näyttää tyhjää, eli voidaan alkaa pistää uusia kohdentamisvalintoja. Ja se onnistuu taas niin kuin samalla tavalla kuin mitä mä näytin sillä edellisellä videolla. Ja sitten sä pystyt myös antamaan tälle mainosjoukolle taas jonkun uuden kuvaavan nimen. Sitten kun sä oot valmis julkaisemaan nämä kaikki muutokset, niin kuin uudet mainosjoukot, uudet mainokset, niin voidaan painaa täältä vasemmasta yläkulmasta X, näin. Ja sitten täältä oikeasta yläkulmasta, jos painat tarkista ja julkaise. Ja sitten jos sä painat tästä julkaise, niin se sitten julkaisee ne uudet mainosjoukot ja uudet mainokset, mitä sä oot tehnyt. Mutta mä en vielä julkaise näitä, vaan mä painan tästä peruuta ja katsotaan vielä, miten sä voit tehdä vielä 3. mainoksen ja sitten kopioida sen noihin muihin mainosjoukkoihin. Eli jos mennään taas tänne muokkaamaan tätä kampanjaa ja sanotaan, että mä teen nyt tämän mainosjoukon alle uuden mainoksen, näin, niin miten tämän mainoksen sitten saa myös tämän toisen mainosjoukon alle, niin se onnistuu silleen, että painetaan tästä mainoksen kohdalta 3 pistettä ja sitten kopioi. Sitten tässä ponnahdusikkunassa valitaan tämä nykyinen kampanja, näin, ja varmistetaan, että siinä on tuo oikea kampanja valittuna. Sitten tässä on tuo nykyinen mainosjoukko valittuna ja painetaan tästä lisää kaikkiin, niin nyt taas kopioitumassa kaikkiin tämän kampanjan sisällä oleviin mainosjoukkoihin, mutta koska tämä mainos on jo tämän valmentajat YMS kopio mainosjoukon alla,
niin mä poistan sen tästä listalta niin, että se kopioi sen ainoastaan tähän mainosjoukkoon, missä tätä mainosta ei vielä ole. Ja sitten painetaan täältä kopioi näin. Ja nyt siitä tuli kopio tämänkin mainosjoukon alle. Ja sitten pystyy taas niin kuin julkaisemaan nämä muutokset. Ja sillä tavalla onnistuu uusien mainosjoukkojen ja uusien mainosten tekeminen täällä Facebookissa.